Tämä on minulle hyvin tuttu paikka, sillä täällä Hakkarin koulussa olen kasvattanut ja opettanut teinejä pian 16 vuoden ajan. Minun nimeni on Anna Renfors. Olen 45-vuotias äidinkielen ja kirjallisuuden opettaja ja olen ehdolla Lempäälän kunnan työsuojeluvaltuutetuksi. Aloitin opettajan työt 20 vuotta sitten. Yläkoulun lisäksi minulla on työkokemusta alakoulusta sekä ammatilliselta toiselta asteelta. Olen edustanut pirkanmaalaisia opettajia OAJ:n valtuustossa ja hallituksessa vuodesta 2018. Tämä on ollut erinomainen näköalapaikka koko kasvatus- ja opetusalan työolosuhteisiin ja työehtoihin. Tunnen hyvin päiväkoti- ja kouluarjen ilot ja huolet. Haluan, että meillä on terveet ja toimivat työtilat ja että työpäivämme ovat turvallisia. Työmme on monella tapaa kuormittavaa ja haluan etsiä uusia keinoja kuormituksen hallintaan. Työtämme tulee voida myös rajata niin, että voimme keskittyä työssämme entistä enemmän ydintehtäviin. Työuran eri vaiheissa jaksamisen haasteet vaihtelevat. Tavoitteena tulee kuitenkin olla aina se, että töihin on ihan mukava lähteä ja että työpäivän jälkeen voimia riittää paitsi kotiaskareisiin, myös itselle iloa tuottaviin asioihin. Työsuojeluvaltuutettuna jalkaudun päiväkoteihin, kouluihin ja oppilaitoksiin, sinne missä työmme tehdään ja missä parhaat ideat syntyvät. Olen kuunteleva ja keskusteleva, tartun asioihin ja etsin ongelmiin aktiivisesti ratkaisuja. Lähdetäänkö yhdessä tekemään työarjestamme vielä parempaa?